Moi kaikki! Valmossa pidetään marraskuussa kirkolliskokous. Ja jo kaksi kertaa kirkolliskokouksessa on edustajien lisäksi ollut mukana nuoria, 15-24-vuotiaita kokousavustajia, eli stuertteja. Stuertteen homma on tutustua täysistuntojen ja valiokuntien toimintaan, ja he toimivat myöskin kokousavustajina. Tylsää hetkeä ei ole ihan varmasti 4 päivän aikana. Joka hiippakunnasta valitaan 2 nuorta edustajaa eli stuerttia mukaan. Ja hakuaika päättyy jo ensi perjantaina, eli nyt kannattaa olla nopea. Kaiken tarvittavan hakua varten löydät kirkkokunnan nettisivulta ort.fi. Näenkö siis sinut juuri sinut Valamossa tai teidät 2?